Mä oon Eve, mä oon tuolta Loimaalta kotoisin, nykyään asun täällä Turussa ja mä oon käynyt sitä S-päällikkövalmennusta ja oon täällä Valossa ollut nyt pidemmän aikaa. Miten olet päätynyt Tokille töihin? No oikeastaan täytyy myöntää, että siskojeni kautta. Mulla on siis 3 siskoa ja he oli kaikki Prismassa töissä, niin sinne mäkin sitten kävelin perässä. Siellä on aloittanut silloin, kun on ollut 18. Hei, sanoitkin tuossa alussa, että S-päällikkönä. Joo. Niin, mikä se on kokonaisuus siinä? Mikä se on kiteytettynä se? Se on semmoinen vuoden mittainen koulutus tai oikeastaan työn ohessa opiskellaan käytännössä siihen, että susta tulee jossain välissä sitten päällikkö johonkin toimipaikkaan. Käyn sitä työnkiertoa ja opiskelen siinä samalla, eli mä saan vuoden mittaisen perehdytyksen siihen, että millaista se päällikkönä oleminen sitten on. Et mä käyn ihan töissä täyspäiväisesti ja sitten me käydään niin lähipäivillä ja saan ihan palkkaa tästä, että on ihan huikea mahdollisuus kyllä nähdä ja kokea se, että sopiiko se ensinnäkään itselleen ja että mitä se sitten tuo tulevaisuudessaan, jos saa sen oman toimipaikan. Sitten kun sä oot tosiaan menossa sinne S-päällikkövalmennukseen ja käyt erilaisissa kohteissa ja oletko ollut jossain jo muualla jo kokeilemassa nyt jo? Joo, mä aloitin tästä omasta talosta, mutta aloitin tuosta kakkoskerroksesta eli trattoriasta, eli alakarttemaailma, mikä ei ole mulle itselle niin tuttu. Sitten mä kävin vähän pressos vilkuilees, semmoista kahvilamaailmaa. Ja nyt mulla on tarkoitus tulla itse asiassa teillekin. Oi, tervetuloa. Joo, kyllä. Sitten on paljon suunnitelmia. Kiitos Eve. Oli erittäin mukava tutustua sinuun ja siihen, että mihin ollaan sitten menossa. Joo. Ja mitä tuleman pitää, mutta mielelläni odotan sinua tuonne Grillittiin. Kiitos. Katsotaan mitä. Tässä on paljon vielä edessä, ei oikein tiedä vielä, että mihin kaikkialle sitä päätyykään, mutta odotan innolla kaikkea, mitä tulee vastaan.